Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jan Loks ja tervetuloa uuden videon pari tai video aiheena on, että nyt ollaan laivalla. Joo. Nyt kirjaimellisesti ollaan laivalla. Vaikka ei siltä näytä, kun mä olen nyt etukäteen kuvannut videoon, mutta me ollaan oikeestikin laivalla, tai kun se video tulee. Et, joo. Näin on. Joo. Voisin periaatteessa tehdä illalla TikTok-liveä siinä 9 paikalla, en tiedä. Mut niin, katsotaan miten jaksaa. Mutta ainakin torstai aamulla tulee live. Niin kuin myös pelikanavallekin tulee live. Joo. Näin on. Nyt mä en ole sitten kotona torstaina ollenkaan. Joo. Mä olen aika myöhään kotona. Ja perjantaina pitää myös herätä tosi aikaisin, jos mä haluan kuvata YouTubeen videoon. Tai videoita. Sitä ennen kuin taksi tulee. Joo. Esimerkiksi kuvata asuntoon 100 päivää yksin 2 jaksoa. Ja sitten jotain muutakin kivaa. Muutakin kivaa tosiaan. Joo. Näin on. Mut joo. Se on sinne moro. Tilaa kanava marraskuun kunniaksi. Tilaa kanava.